No niin, moro vaan kaikille, se olisi Niki täällä. Tänään tehtäisiin tää spessuvideo, eli se 40 tilaajan video. Niin joo, niin mä nyt laitoin vähän kaikkialle Instagramiin, Snappiin, sendittiin. En tiedä, tietääks kaikki mikä sendit on. Se on semmonen, mikä voi laittaa kaikki, että laittakaa mulle kysymyksiä tai jotain semmoista, mutta kuitenkin niin. Ja sit siihen muut voi laittaa noita niin kysymyksiä tai ihan mitä vaan. Mut kuitenkin niin joo, ja sitten mä laitoin WhatsAppin tilaa myös, niin tuli mun muistaakseen, olikohan 4 kysymystä. Niin kuitenkin, niin mä nyt kerron tässä, niin joo. Mut eka kysymys taisi olla että mikä on mun lempikeksimerkki. Varmaan Domino. Tai siis mä en oo Oreo niinku paljon maistellut, mutta tai siis, no joo, niin kyllä mun mielestä Domino on kuitenkin parempi, niin. Mutta kuitenkin muistakaa, että nämä on kaikki mielipideasioita, mutta kuitenkin niin joo, mun varmaan lempikeksimerkki on Domino. Sitten, mikäköhän sitten kysyttiin? Sittenhän oli mun lempileffa. Oikein paha, koska mulla on monta hyvää leffaa, missä mä tykkään niinku autot. Ja joo, mut niin lempileffa. Hitto, tää on oikeesti paha. Tässä menee hetki, kun mä mietin. Lempileffa. En mä osaa päättää. Ei hitto. Lempileffa. No kyllä mä sit varmaan pakko sanoa se Auto Ykkönen, ihan perus klassikko. Mut on paljon muitakin hyviä. En mä nyt mainitse tässä, että niin. Mut kuitenkin nyt on lempparileffa varmaan joo. No mä nyt sanon ton Autot 1, mutta ei se nyt välttämättä se oo. Mut kyllä mä ainakin tykkään siitä tosi paljon, se on klassikko. Mut niin, sitten mikäköhän oli seuraava kysymys? Niin, joo, mikä on mun lempi Prime? Niin joo. Katsotaanpas, kyllä täällä. Sininen, ei se nyt ollut mikään paras. Ice Pop ihan ok. Vihreä ihan ok. Sitten valkoinen ja punainen. Valkoinen ei ollut oikein hyvä, punainen oli kyllä hyvä. Pinkki on hyvä, keltainen aika nice. Ja musta, vihreä, se on kyllä aika hyvä jo, ja oranssikin ihan ok. Mutta lemppari, punainen sanoisin, koska mä tykkään maistua sille joltain viinirypäleitä ja muilta marjoilta, niin kuitenkin niin ihan hyvä. Se on kyllä jo semmonen, mitäköhän mä annan sille arvosanan, 9,5, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että kyllä se on ehkä jopa 10 miikka sillä välillä. Mut joo, ja sittenhän oli vielä kysymys, että miksi mä lähdin koulusta alakoulussa. Niin se johtui siitä, kun mä menin kotiopetukseen, koska silloin niin alkoi vasta tajumaan, koska mulla on aistiyliherkkyys ja näin, että kun oli koulussa niin paljon kaikkea ääniä ja hälinää ja niin sitten se ja niin tunnilla oli aina aika rauhatonta, niin on paljon helpompaa keskittyä niin kuin ihan kotiopetuksessa ja näin. Ja sitten tietenkin paljon vapaampaa opiskelua. Tai siis oli silloin, kun mä olin kotiopetuksessa, mutta joo. Mut kuitenkin niin. No siinähän ne kysymykset oli, mutta mä nyt voin pari juttua vielä kertoa, koska että on vähän pidempi tää video. Niin mun lempivärin mä voin vaikka kertoa. Mun lempiväri on violetti. Se on ehkä monille aika yllätys, koska jotkut voi sanoa tyyliin, että se on ehkä vähän tyttömäinen väri tai jotain silleen, mutta mä vaan tykkään, kun se on semmonen rauhallinen ja en mä tiedä, mä vaan tykkään siitä, se on vaan silleen aika hieno. Ja mitäköhän muuta mä voisin vielä kertoa tähän loppuun vaikka. No vaikka mun harrastuksia, mitä mä harrastanut, vaikka monet varmaan tietää jo tämän kanavan katsojista, että mitä mä oon harrastanut, niin ainakin luulisin, että jotain te tiedätte, mutta mä oon jalkapalloa harrastanut, olikohan ehkä 5-vuotiaasta 12-vuotiaaseen. No ei nyt ehkä, kyllä se taisi olla. Mä taisin aloittaa jo 3-vuotiaan, että 3-vuotiaasta 10-vuotiaaksi.
mä lopetin joskus 4 mun mielestä. Koska, niin, en mä tiedä, kun meni motivaatio, kun mun mielestä pelasi ihan hyvin ja oli maalivahtina ja näin, niin tai ainakin nämä joukkuekaverit arvosti ja aina kehu mua, mutta sitä aina palkintoja ei jaos, niin aina oli joku tsemppari tai joku, ja mitäköhän muut niitä oli, Fireplay-pelaaja, eli reiluin pelaaja, ja niin aina ne kaikki, ne meni niin kuin, ja tunnollinen harjoittelija, niin ne meni aina valmentajien pojille, niin se oli aika hitsin ärsyttävää, koska mun mielestä mäkin olisin välillä ansainnut vähän jotain palkintoja. Mut joo, niin sen takia vähän meni motia sitten. Mä halusin keskittyä kouluun enemmän kuin tietenkin. Koska mitä isommaksi tulee, sitä vaikeammat kouluhommat. Niin joo. Sitten mä harrastin myös sählyä joskus, mutta en mä kauan harrastanut ihan semmosessa. En mä tiedä, oliko se kunnon seura, mutta niin kuitenkin pari kertaa silleen. No joo, en mä oikeastaan silleen harrastanut, mutta kävin mä pari kertaa semmoisessa harrasteseurassa. Ja on mulla oma sählymaskikin ja näin. Siis semmonen maalivahin maski, mä voin vaikka näyttää sen. Ottakaapas hetki. Vaikka en mä niin, mä vaan joskus höntsäilen, pelaan kotoon sählyä. No, sählymaalikin tuolla. Mut missä se kypärä nyt onkaan? Tuolla. Tämmönen. Ihan perusmusta, mutta joo, se kuitenkin hankittiin, mutta sitten, tai oikeastaan se johtui siitä, että mä lopetin sen sählyn, kun sitten kerrankin mä olin mennyt harkkoihin, niin siellä oli tosi vähän porukkaa, niin silloin ei ketään edes ollut tulos sinne, niin sen takia ne peruttiin ne harkat. No joo, ja sitten pienempään joskus ala-asteella mä harrastin myös jujutsua, eli se on vähän niin kuin joku paini, brasilialainen taistelulaji kai. Mut joo, niin mulla meni simmoti kerran, koska kerran mä selätin, eli no en mä tiedä, luulisin, että tiedätte, mitä tarkoittaa selättäminen. Mutta kuitenkin, no jos ette tiedä, mä kerron, niin kuitenkin niin pistin sen maihin, sitten se ei kattonut se valmentaja vai mikä onkaan. No ei se nyt valmentaja, mutta kuitenkin se äijä. Niin sitten se katto sitten, kun mä sain sen maihin, sitten mä katoin, että näkikö se valmentaja vai mikä onkaan. No ei se nyt valmentaja ole, mutta vähän niin kuin karates on sensei, niin kuitenkin se opettaja. Niin mä katoin, että näkikö se sen, kun mä selätin sen, niin sitten tietenkin se katsoi muualle. Sitten se äijä selätti mut, koska mä en keskittynyt, niin sitten se tietenkin just silloin katsoi ja sitten, niin sitten sanoi, että kun se oli semmoista parrausta, että se sanoi, että se voitti sen, niin sit mulla härsytti aika paljon ja sit mä lopetin oikeastaan siihen ja näin. Ja sit oli sekin, kun mä harrastin futista, niin se oli aika rankkaa, koska meiltä oli pitkä matka niihin futisharkkoihin ja myös sinne jujutsuun. Niin sen takia myös mä vähän lopetin, koska siinä oli vähän liikaa silleen, kun aina koulupäivän jälkeen niin piti lähteä joskus bussilla. Joskus jopa pyöräilin, niin joku ehkä no ei nyt ehkä tunti, mutta joku 45 minuuttia piti varmaan pyöräillä. No talvella ainakin semmonen tunti. Siis jos pystyy edes pyöräillä, jos oli lunta tosi paljon, niin ei tietenkään pystynyt, mutta kuitenkin niin joo, en mä nyt ehkä ala enempää kertoa, koska tää video on ollut jo jotain 9 minuuttia, ja kyllä tässä lopussa menee sen verran, että kyllä se semmoiseen 10 minuuttia oikeastaan melkein menee, ei nyt ehkä ihan, mutta joo. Ja tässä nyt on ollut aika paljon tämmöistä lässytystä. Sori nyt vaan, jos tää on ollut vähän tylsä, mutta mä ajattelin vaan kertoa vähän monipuolisemmin, vaikka se varmaan monet ajattelee, että ei toi ollut edes, että oli ihan huonosti kerrottu, mutta en mä tiedä. Kuitenkin niin kiitti kun katoitte, tykätkää tästä videosta, laittakaa peukut pystyyn. Tilatkaa tää kanava, jos ette ole tilannut ja jos ette ole laittanut kelloa päälle, niin laittakaa se päälle tuolta alhaalta, koska sitten saatte aina ilmoituksia, kun tulee uusi video. Ja joo, mutta kuitenkin niin se olisi sitten moro.